Tervehdys arvon katsojat. Tänään olisi suunnitteilla pelata vähän Dead Islandia. Mä nyt ensimmäiseksi löytäisin kaukosäätimen. Kaikille katsojille oikein lämpimästi tervetuloa. Olen .in päällä ja pelisessiot käynnissä. Joo. Hyvä. Tosiaan zombien nitistyspäivä tänään. Ja tietenkin senkin takia, että jos on vähänkään hermot kireällä, niin tämä peli ainakin sopii kuin nenä päähän. Todellakin. Mutta höpinät sikseen, let's play, shall we? Ja olen pelannut tämän pelin läpi. Ajattelin nyt kumminkin tehdä tästä tällaisen pienenkömuotoisen videon taas, kun en ole vähän aikaa nyt tehnyt mitään videoita, niin tämä onkin hyvä idea. Mutta nyt peliin päin. Toivon mukaan kaikilla on suunniteltu hyvin päivä. Ja tietenkin jos ei ole sujunut hyvin päivä, niin se on vähän huonompi juttu sitten, jos on päivä mennyt pilalle jostain kumman syystä, mutta toivon mukaan meikäläisen huumorilla nyt I hope so. Hey, Michael Jackson. I'm so sorry, but you have to die. Anyway, are you alive? Not more. Are you still alive? Yes, you are. Now it's time to die. Anyway. Juu. Okay. I hope that's gonna work. Okay. No, it's not. Ai, moro, mitä
executed. Be happy about it. I guess somebody lose the leg. Ei kaveri hei, sun tovelit jäi. Jaa, teitä onkin kaksi kammottavaksi. Hiljaa, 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 hiljaa. Noin. Asiaan. Alrighty. No niin, mikäs me jäinkään? Niin joo, se yksi kaveri on täällä kans. Käydäänpäs morjenstamassa juurikin tämä kaveri. Noin. That's help a lot. Oh, you're still alive. Minkä hiton piruetin sävel? Hey, can you calm down? Maybe. Said calm down. Oh, shut up. No one cares about you opinion. Not you. How about you still hang out for a minute? No, where are you? Guess what? Joo. Ton zombin ei tarvi mennä kiropaatikolle, nimittäin tässä vähän pientä hieromista. Noin. Kyllä muuten paikat lämpiävät. Lämpiä myös takamus. Joo. Se on. Joo. Noin. Now he's quiet. That's good. Oh. That one. Okay. I guess we need to go. Okay. Joo. Kyllä. Mä tarvitsen tietää meistä. Vaatii vähän pidemmän. Anyway. Let's go. Hello. Housekeeping. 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 Perjantai. Housekeeping. Hei sinä. Matkalle maailman ympäri. Olisiko mitään? Shut up. No one cares. Hiljaa. No one die for it. Excellent. Okay. Yes, I remember. Hey, guess what? Come here. Thank you. Come again. Okay. Okay. Tänne päin.
No. Nope. Niitä onko päänsärkyä? Hei. Päänsärky. Saakeli. No niin. Nyt sitä päänsärkyä, niin mä perustein. To yourself. Okei, kiinnostaisi. Hei. Vakaa. Ei muija, saatana mennä sieltä. Au. Fuck. Can you relax for a minute? You want some? Joo. Noin. Se meni hienosti. Jep. Tosiaankin hienosti. Yeah, I know. Oh. Noin. Niin, oliko sulla jotain asiaa? Ilmeisesti. Eikö? No joo. Meikäläinen lopettelee tältä kertaa, niin kiitos kun katsoitte videon ja tilakaa kanava ja painakaa tykkäystä. Olen.in päällä kuittaa.